miesten salibandyliiga otteluennakko. Ols Vikingit Helsingistä ja sitten on sunnuntaina vieraspeli Rauma Salpaa vastaan ja kameraa edessä pelaajista Ville Oksa ja Petteri Kääriäinen. Mitäs jätkille kuuluu? Hyvää kuuluu, että tässä on nyt taas ollut peleistä vähän taukoa, niin on saatu taas hakea sitä tekemistä kohilleen ja pelin nälkä on aika paljon kasvanut tässä tauon mittaan ja kyllä on siistiä päästä pelaamaan taas sählyä. Joo, no, hyvin petsotiivisti. Tänään on menty Black Fridayn merkeissä tili tyhjäksi, niin hyvää kuuluu. Minkälaisia ajatuksia tämä musta perjantai sitten niin herättää muuten? Kentällä ja kentän ulkopuolella? Kentän ulkopuolella on musta, eihän tuolla nää ulkona mitään. Nämä on pitkiä nämä marraskuun viikot sinänsä, että... Ethän sä näistä mitään tiedä. Niin. Mutta kyllä tämä musta perjantai niin on ihan pelkkää odottamista, että kun mistä otetaan nyt vasta. Joo, näin on. Missä mallilla peli on tällä hetkellä teidän mielestä? Kyllä se on nyt menossa parempaan suuntaan. Tässä oli kauden alku oli aika... Vaikka voittiin pari peliä, se oli vaikea. Sitten tulikin pataan siinä selkeästi. Ja sitten viime voitto SPV:stä oli kyllä ihan... Niin kuin varmasti toi itsellut musta meille ihan hirveästi. Että siihen pohjalle on kyllä hyvä rakentaa. Että sinänsä täällä treeneissäkin nyt, niin hyvä meininki, kova kilpailutilanne, niin varmasti ruokkii kaikkia eteenpäin, että tuolla ei kyllä anneta tällä hetkellä senttiäkään tuolla reineissäkään periksi, että sinä mielessä aika hyvä tilanne. Joo, että kyllä on juuri näin kuin sanoit, että eteenpäin on mennyt homma ja pikkusen niin kuin, no itse en tietysti kun viime kaudella ollut mukaan, mutta mitä tässä on huomannut ja kuullut, että on niin kuin viety peliä eteenpäin, että ei ole tyydytty enää siihen pelkkään puolustamiseen ja siitä sitten niin kuin sen kautta voittoa, että pyrittiin pikkusen niin kuin aktivoimaan peliä ja kehittämään sitä kautta yksilöitäkin, niin tietysti jossain tilanteessa se saattaa maksaa pikkusen oppimaksuja vai miksi niitä sanotaan, mutta eteenpäin mennään ja ihan hyvältä tämä homma nyt näyttää. Kyllä. Mennäänpä sitten vastustajiin. Lauantaina tosiaan kotikentällä SSV. Viime kaudella taisi mennä vierassa, otitte voiton ja kotona taisi tulla sitten takki ja millä mielin nyt tähän sitten huomiseen kotiotteluun? Joo, vierasta vielä viime vuonna oli varmaan yksi hienoimmista voitoista, mitä on pitkään aikaan tullut. Että eka kerta taisi olla Pasilassa, kun SSV kaatui, että toivottavasti olisi huomenna samanlainen meininki. Sieltä tulee joukko, joka on voittanut klassikin tässä viimeksi pirun hyvällä esityksellä. Että kyllä me saadaan vähintään samanlainen peli pelata kuin SPV:tä vastaan, jos se on jopa parempikin, että voitetaan. Rutiinoitunut joukko. Kokeen. Kyllä, että ainahan tyttää pelata SSV:tä tai no nyt Vikingää vastaan. Että on aina kovia vääntöjä luvassa ja sieltä yleensä löytyy aina muutama sellainen hyvä, no ei nyt tanssipari, mutta semmoinen kaveri, mikä varmasti pääsee kovasti vääntämään, että kyllä kovasti siellä Stenforsia vastaan, kun pääsee taas kulmissa vääntämään, niin kovasti oota. Ja kyllähän siellä muitakin nimekkäitä kavereita on, vanhoja konnia ja näitä, että tähän siinä pääsee sitten pikkusen vääntämään taas, niin on se siisti. Varmasti kova ja yleisö menemme peliluvassa. Siitä sitten sunnuntaina aamulla kohti Raumaa. Minkälaisia mietteitä Rauman reissu herättää? Joo, tässä on nyt muutama viikonloppu ollut kyllä sille oululaiselle pelaajalle aika haasteellisia, että pelataan ensin vieraissa ja sitten kotona ja nyt pelataan ensin kotona ja sitten vieraissa, että se on niin kuin ihan jo reissuna aika haasteellinen kyllä varmasti meille, mutta pelistä niin Salpa on ainakin parempi, tai näyttänyt olevan parempi, en ole pelejä nähnyt, mutta näyttänyt olevan parempi kuin viime vuonna ja kotona on varmasti aika vaarallinen, että sieltäkin kyllä me joudutaan kovasti painiin, että saadaan pisteet. Valmentaja on aika värikäs persona siellä. On varmasti hyvää mausteja siellä Raumalla kyllä, että niinku... Toivottavasti pääsee lehistötilaisuuteen suuntaan. Tää sen verran hyvä peli, pääsee lehistä, joo. Kyllä siellä niinku, sieltäkin löytyy paljon niinku jännitteitä ja jännittäviä juttuja, mitä pääsee, niin, pääsee Raumalla. Toivottavasti aika kahta liikaa huonota joukkuetta näin suuntaan. Ihmisiä jonkun verran mietityttää aina tämä niinku
sanoit, että näin niin oululaisen pelaajan näkökulmasta on niin kuin haasteellinen homma tämä matkustus. Ja ihmisiä jonkun verran tuossa, kun kyselee, että miten teillä tämä homma, niin kuin, miten, mikä se saa niin kuin sen homman siinä jaksamaan. Että nytkin on, muistaakseni sunnuntaina 7 teillä lähtö ja takaisin ollaan joskus 4-5 aikaa maanantai-aamuyöllä. Niin mikä siinä on sitten niin kuin se jutun juju, että mikä se saa sitten niin kuin lähtemään aina uudestaan ja uudestaan tähän hommaan? Kyllä siinä meidän postimiehiä hirvittää aamulla 4 aikaa, kun kuvataan sinne töihin. Siis kyllähän se niin kuin on noin pelikoveet. Että joka vuosi sitä on aina ollut lopettamassa, että enää ei jaksa bussilla reissata, mutta loppupeleissä se kuitenkin sitten kannattaa. Menomatka on aina mukava paluumatka. Jos on tullut voitto, niin se on mukava siihen asti, kun ollaan vihannissa ja sitten siitä on sitten aina hirveä. Mutta. Siis kyllä se on se, varmasti se seura. Miten se meni, että ei se matkatapa vaan seurata. Niin. Ei tässä tapauksessa. Poikien kanssa pääsee reissuun. Onhan se aina mukavaa. Että reissut on vasta tietysti välillä nyt vähän pitkään, mutta onhan siinä on sitten aikaa tutustua vähän paremmin. Ja kyllä se mukavaa sitten loppujen lopuksi kuitenkin. Sen verran täytyy kääristä sanoa, että ei ole kyllä mies ihan vielä tottunut tuolla bussimatkalla. No, vähän. Joo, meinasinkin tässä justiinsa. Sanotaanko näin, että siinä jossakin ehkä Pihtiputaan kohdalla mies heräilee ehkä ekan kerran, mutta sitten jossakin Jyväskylässä saattaa jo silmät tuolla pikkusen enemmän auki, että ei ole ihan tottunut kohdalla. No kyllä se aika paha oli silloin, kun tuonne M-tiimiä vastaan painettiin ihan siinä kauhean alussa Helsinkiin. Kaikki tuntui siinä Jyväskylän kohdalla, että on niin ollut joku koko päivän bussissa, että se oli niin pisin matka, mihin on tottunut. Pojat nauraskelevat. Paikallispeli. Niin, että ei kuule vielä mitään. Joo, kyllä siinä totuttelua on, mutta se on hyvä, että oppii siihenkin, koska kyllä sitten keväällä tulee varmaan enemmän vielä niitä reissuja toivon mukaan. Ja peräkkäin voi tulla ihan kauemmaskin reissuja, niin kyllä siihen vaan pitää olla valmiina ja pystyy kääntämään se sitten omaksi hyödyksi tässä. Niin nimenomaan menisin tuossa just kysyä, että onko Jyväskylän miehille ollut paha kulttuurisokki tämä? No matkustamisen kannalta se on pieni shokki ollut, mutta se on semmoinen, mihin oli kuitenkin varautunut, kun tänne lähtee, että yrittää siitäkin ottaa jotain iloa irti, että on pitkä bussimatka, mutta kyllä se totuttelua vaatii, mutta siihen tottuu, niin kyllä se on sitten ihan hyvä kokemus kuitenkin. Kyllä. No sitten tähän loppuun luonnollisestikin katsoja kiinnostaa aina, että miten pelaajat ajattelee, että miten pelit päättyy, tulosveikkaukset. Ihan niin kuin tuloksia, että paljon siis voitot tulee näille. Siitä lähdetään liikkeelle. Kyllä. Meillä on vahva luotto siihen, että 4 pisteen viikonloppu on eessä. Sano se ekaa peli, mä sanon toko. Joo, no ekaa peli. Kyllä tässä veikkaisin, että on aika lailla hyvät puolustukset on molemmilla joukkoilla kunnossa. Että ei tuskin nähdään sitä 12 puolta maalia enempää. Että kyllä se pari maalin voitto varmaan meille sitten tulee. Ja tämä niin kuin aikaisemmin on näyttänyt, niin toivottavasti ei menisi silleen, että johdetaan 4-5 ja lopussa meidän kaveri tullaan ohi. Jos kerrankin olisi semmoinen peli, että on tasaista vääntöä, mutta me ollaan pikkusen siinä sitten eellä kaveria, niin tällaista mä tähän lauantaille umuilisin. Sanoisit tulosta vielä? En sano, koska mä vaan sanon, että alle 12 maalia ja yli 6 maalia, että siihen väliin sitten saa siitä katsojaa saa eteen valita pitkätön tulosta. Kyllä mä sanon ihan tuloksen, se on 4-12 ja Haiski myy maansa. Salpa lähtee, joo kylläkin. Kyllä, pelithän tosiaan veikkauksen kohteena. Niin Joo, 4-12. Sillä nämä aina ihmisiä kiinnostaa. Niin kyllä. Mutta eikä tähän loppuun vielä muutamat, lähettäkää terveisiä. Joko faneille tai omille kotijoukoille. Joo, mä laitan ainakin tonne kotijoukoille tietysti terveisiä niin kuin aina, mutta lähdetäänpä tuonne Sveitsin maalle Janne Kainulaiselle terveisiä. No, vinkelinejä tarvitaan sieltäkin, että kannattaa seurata. Twitterin puolella tulee vinkelinejä viikonlopun peliin sieltä varmasti, mitä mielipiteitä sieltä on. Joo, mä pistin SPV-pissä tyttöstä, niin nyt te laitetaan sitä äitille kotiin. Terveesti. Kyllä. Kyllä mäkin laitan Kainuun hieroniksi. Nimenomaan, ei muuta kuin terveesti lähtee maailmalle, ei muuta kuin jätkille tsemppiä peleihin viikolla. Kiitos.